Toisena hiihtopäivänä matka etenee pitkin Juttuvajärven laajaa ulappaa. Järven eteläisessä pohjukassa ylitämme Kannaksen ja Lentuvan puolella tulemme ihan ensiksi Huuhkajanlammelle, joka on itse asiassa pieni suojainen lahukka, jossa pöllö saa huuilla rauhassa. Sitten hiidämme Laukanjärvelle, jonka Vitikkosaari ja Kotasaari erottavat Lentuvan laajoista ulapuista. Näitä saaria yhdistää kapea hiekkakangas, jonka nimi on Vetotaival. Sehän on maa- ja vesialueen käyttöön liittyvä nimi. Vene on voitu vetää kapean kannaksen yli, eikä suuria saaria ole tarvinnut kiertää soutamaan. Siinä on säästetty aikaa ja voimia. Kota-alkkuisia nimiä on täällä paljon. Kota voi viitata täällä joskus asuneisiin saamelaisiin. Toisaalta nimi on voinut kertoa myös vanhasta suomalaisesta elämänmuodosta. Mutta esimerkiksi ulkualkuisia nimiä, niin kuin Ulkuniemi, pidetään varmempina merkkeinä saamelaisista. Ulku on tarkoittanut muun muassa riukua, jossa on kuivatettu verkkoja. Saamelaiseen asutukseen viittaa myös alun perin kapeaa kannasta merkinnyt sana Kuottuva. Täältä löytyy Hiekkakuottuvan salmi ja Kuottuvan saari. Vetotaipaleen jälkeen eteemme avautuu päivän viimeinen hiihtoosuus. Se menee yli laajan Kotaselle. Lentuajärven Lehtosaaressa, eikö? Kyllä vaan, täällä ollaan Niin, ilma on aika pyryinen. Välillä päivällä aurinkokin ihan möllötti ihan kuumaaksi asti. Hiki hiihtäessä. Kyllä, me sieltä Ukon saaresta hiihdettiin tänne Lentualle. Et kaikkien matkaa tuli, mitä sinä laskit, 18 kilometriä? 18, joo. Tuo oli tämä viimeinen ennen tänne Lehtosaareen tuloa, niin tämä Kotaselän ylitys oli kyllä vaikuttava kokemus. Oli siinä. Luontoäiti laittoi semmoset niin tehostemiehet sitten hommiin. Hävitti niin pojilta määränpää olevan saaren täysin. Niin. Kyllä taisi koko ajan näkyä jonkun verran sillä vasemmalla puolella. Niin... Toinen se saari näkyy. Niin. Mutta tämä saari hävisi ihan niin, täysin. että kyllä oli ihan mieletön myteriä. No. Vastaan tuuli aivan hillittömästi. Ja se itse selkä, niin olihan se useita kilometrejä pitkä. Kyllä se on, joo. Mistähän etymologian tutkijat ovat nämä nimistöt keränneet? Tietysti karttoista, mutta sittenhän on myös muistitietoa. Paikalliset akat ja ukot ovat olleet lähteinä. He tietävät sen, mitä ei ole kirjoitettu ylös, vaan joka on säilynyt sukupolvelta toiselle. Onkohan lähteisiin aina luottamista? Annan täällä sen vaikka se, on täällä semmonen kuin rempsän korvi. Niin. Vähetäänkö katsomaan? Niin. On se koiran paskan avenio. Laita se siihen, laita isolla kirjaimella. Onhan täällä yhdenlaista, jos toisenlaista. Niin, on täällä tämmöstä.
Lohisuvannossa ollaan Tämä päivä hiihettiin paljon, se oli 2,5 tuntia. Joo. Vartin yli 8 lähettiin ja sitten oli 10.54 kun oltiin tässä mökin pihassa. Niin. Elikkä sieltä. Oliko se semmonen 8 kilometriä tuolta? Lehtosaaresta. Joo, vasta tuulee. Se oli aika ankaraa puserrusta, varsinkin tuo metsäpätkä nyt kun tarttu lumia vaan helvetisti. Joo. Lusuksen pohja. Joo. Mutta muutenhan oli ihan hyvä keli. Siinä oli vähän sulaa siinä rytikartassa. Me kierrettiin siinä sitten taitavasti. Tämän retken niin kuin vaikuttavimpia elämyksiä oli tuossa tuo kotaselkä ja näitä isoja Lentuan selkiä, kun niitä hiihettiin yli. Joo. Hurjan tuntuista. Semmoista painamista. Niin ja keskellä No, niin kuin ei mitään. Joo. Avaruutta. Mm. Se on semmoista abstraktia meininkiä. Muuta kuin tasainen pinta, jota pitää. Niinpä. Siinä oli sitten noita muita saaria. Marjosaaria ja ei se mitään Kyllikkisaarta ollut. Timo Saari. Joo. Mun luokkakaveri. Koponen oli tää viimeinen selkä, mikä tuossa ylitettiin. Ja sitten tultiin tuolta tuommoista retkeilypolkua pitkin tuonne Tolpalammen rantaan ja siitä nuo sulat kierrettiin ja tultiin Joo. tänne. Siinäpä se. Siinäpä se. Tämä tästä tällä kertaa. Niin. Jos teillä on joku levy siellä, niin laittakaa pyörimään. Laittakaa pyörimään vaikka Nälkämaan laulu. Niin. Tähän sopisi Nälkämaan laulu hyvin. Joo. Vaikka ei kyllä näe kauhean nälkää.